ja ratkaisi myöskin omalla panoksellaan, omalla vahvalla suorituksellaan voiton IFK:lle. Siitä Robert Leino pääsee karvaamaan kiekkoon, kääntää vanhanaikaisella, mutta Tuomas Tarkki pääsee hommaan hyvin sisään ja saa pysäytettyä kiekon maalin kulmalta. Ja näin sitten keskialueelta kääntää Miika Laatiin. Jani Tuppurainen tulee jo hyökkäys suuntaan. Tuppurainen kääntää siitä ja sitten Ryan Wendell! Numerot nollaan yhteen! Yhteen nollaan! Kanadalaisen pommi jauhaa, kun 5,5 minuuttia on ottelun avauserää pelattu. Ryan Glenn täräyttää Jypin 1-0 johtoon. Tämä oli tyylipuhdas, sanotaanko pelikirjamaali. Tuppuraisen kautta kiekko päätyy. Elkins tulee sinne, mutta hyvällä vauhdilla myöskin Tavi tilanteeseen. Ja tuosta tulee ottelun ensimmäinen rangaistus. Ja se tulee IFK:lle, kun Corey Elkins vetää siitä Janne Tavilta jalat alta. Sitten tulee hieman huono syöttö. Menonen selvittää. Nyt on paikkaa. Nättinen lato! Ja 2-0! Nyt se ylivoima ei tarvitse kuin 35 sekuntia aikaa. Ja Joonas Nättinen tuittaa jyväskyläläiset 2-0 johtoon ylivoimaosumalla. Ja voi sanoa tuuletuksesta ja miten Nättinen on tähän mennessä pelannut pudotuspeleissä, niin voi sanoa, että sieltä ei lähtenyt apina, vaan sieltä lähti koko eläintarha olkapäältä pois. Kiekko keskialueelta, Zaborski. Ramstedt ei saa kiekkoa haltuun. Nenonen laukoo! 3-0! Keskialueen menetys. Ramstedt ei saa haltuun. Ja Markus Nenonen pamauttaa Jypin 3-0 karkumatkalle. Nyt on IFK lyöty aika kovaa kanveesiin. Ja näin tulee Nenonen. Nenonen kääntää luukulle. Ja jälleen siitä tulee 2-3-4 iskua. Ja vielä Jokman pitää paineen alueella. Puuttu tuota raitin laukaus täältä ulomalta kaaralta. Mikä... Ja Tommi Taimi pamauttaa viivalta. Pamauttaa kiekon maaliin. Ja se on vähän niin kuin kosto siitä, kun Kolehmainen kolasi avauserän lopussa Taimen, mistä tuo jäähy tuli. Ja Tommi Taimi kostaa maalilla. IFK kaventaa 3-1, kun 50 sekuntia ottelun toista erää on pelattu. Siitä katse keskialuetta kohti puolustaja tulee, kun väylä on auki ja punaista mattoa levitellään! Ja Petter Rubacek saa putata tyhjään maaliin. Miten peruuttelee IFK Mikko Luoman edessä? Ja sitten on avoimet ovet Petter Rubacekilla numerot 4-1, joten se on sitten sitä kylmempää vesisaavia käyttöön. Partanen ottaa tilan pois, laukoo, hyvä matala laukaus, IFK on irtokiekko, mutta Tarkki selvittää tämän Luttisen lähiyrityksen. Luttinen pitää kuitenkin ylivoiman kasassa, Leino. Nyt tulee Jyp kahdella kaata vastaan, Petter Rubacek heittää Nättiselle, Nättinen laukoo! Ja laukoo 5-1! Ketsuppipullosta korkki on auki, Nättisen uran toinen pudotuspelimaali syntyy tästä. Petter Rubacek tarjoilee ja IFK revitään jälleen riekaleiksi. Tästä kiekko viivaan. Ovitsy lähettää sinne ja maalin edustalla on ruuhkaa. IFK kaventaa 5-2, kun minuutti 10 sekuntia on ottelun toista erää jäljellä. Eroa toki 3 maalia, mutta siitä IFK:lle totta lohtua tulee ainakin himpun verran tähän lauantai-iltaan. Ramstedt ei pääse jatkamaan. Ovitsy viivasta, laukaus jää matkalle ja sitten menee Petter Rubacek. Ja riittääkö Tšekin potku tähän tilanteeseen? On ensimmäisenä päädyssä. Pelaa taustalle paikanne, Kannisen laukaus. Lankinen torjuu eteen. Jotenkin tilanteen herraksi vähän tuo ylivoiman kautta, jossa ylivoimassa oli pari semmoista positiivista merkkiä jonkinlaisen liekin syttymisestä. Yrittää kääntää välistä Zaborskille. Kiekko pomppii onnekkaastikin. Elkinsin laukaus, Tarkki ottaa vielä käsi varrellaan kiinni. Sitten Ovitsy, viimeinen vajaa 10 sekuntia. Ja jyväskyläläis yleisö hakkaa käsiä yhteen. Siitä vielä Ramstedt, Taimi lyö kiekosta ohi. Ovitsy pelaa Zaborskille, Zaborskin laukaus, Luoma peittää. Ja 60 minuuttia tuo ratkaisun tänään. Jyp tasoittaa välieräsarjan voitot 1-1.